Joo, kyllä se oli niin, että ne kaverit yritti väkisin. Muistatteko yhtään kellonaikaa? Jaa, sitä mä en kyllä tiedä. Mutta kyllä se oli jo pimeetä. Hmm. Ja kun Ossi yritti vielä lähteä ulos, niin mä pistin vastaan. Siis sen tappelun ujakan jälkeen. Niin, se halusi vielä lähteä hakemaan viinaa. Ethän sä voi mennä, kun ne sällit on siellä. Et mee, perkele. Irti siitä! Et vie viimeisiä ruokarahoja niille mustalaisille. Anna ensin ruokarahat mulle ja mee sitten ite vaikka hevon perseesi. No tuliko hän takaisin vielä? Joo, tuli se takaisin yhden kaverin kanssa. Mihin aikaan? Muistatteko yhtään kuinka kauan hän oli poissa? En minä sitä tiedä. Jos se oli tunnin tai jotakin semmoista. Mut sen mä kyllä sanoin, että niitä jätkiä vastaan mä nostan syytteen väkisten vakaamisesta. Jos ei sitä Ossia olisi ollut, niin mä en olisi voinut niille mitään.